Nyt on maireita ilmeitä studiossa. Nyt Respan Pia on täällä pitkästä aikaa ja mukana tänään myöskin vauva. Huomenta, Pia. Hyvää huomenta. Hyvää huomenta ja onneksi olkoon. Kiitoksia, kiitoksia. Kuinka vanha vauva nyt on? Hän on nyt vähän päälle 7 viikkoa. Ui, sinä olet ihana. Sunnuntaina tulee 2 kuukautta täyteen. Niin äiti ja vauva on oikein hyvinvoivan näköisiä. On. Meillä menee kaikki oikein hyvin. Hän nukkuu hyvin. Hyvin rauhallinen lapsi. Ja just herätettiin ihan vaan Kimmo Vehviläisen takia, kun Kimmo Vehviläinen halusi, että vauva on sylissä, kun jutellaan. Se on kiva, että sä oot ottanut muuhun tuon saman kuin omaan mieheesi, että aina silloin, kun sä oot vähän vihainen mulle, niin sä puhuttelet mua etu- ja sukunimellä. Tuskin tämä, että nostettiin syliin, niin ei ehdotti mitään traumaa sen jälkeen, kun Hanna teki hoitoliikkeitä. Eli vispas noita vaunuja, että nuo nukutetaan. Sillain niin kuin pienet lapset, kun niillä on sellaiset nukevaunut, niin ne harjoittelee sitä, että miten ollaan. Niin, se on totta. Saanko mä ottaa vähän aikaa vauvan syliin? Annatko? Se on totta. Ensin Kimmolle, mä en kestä. Eikö se ollut sun sylissä vielä? Ei. Se on hyvin. Älä puota. En tietenkään pudota tätä kaveria. Ähinä kuuluu. Joo, me tehdään sun kanssa ne aamulähetykset tästä lähtien. Se nauraa mulle. Kaikki nauraa mulle aina. En ihmettele. Respan Pia tuli tänne tekemään sitä, mitä Suomen kansa on odottanut tässä monta kuukautta. Koska nyt vihdoinkin tämä vauvojen tekoprosessi on saatu päätökseen ja palataan perusarkeen. Respan Pia lukee 7. Tämä on muuten sun lapsi, koska se alkoi haukottelemaan heti, kun otettiin 7. Ilmeisesti laimeen numero taas. Sen verran, mitä en katsoa. Nyt täytyy myöntää, että vaikka äitiyslomalla onkin, niin en tullut luettua 7. No ei mulla tuu kotiin 7, että vinkki vaan. Aikahan mulla olisi lukea, kyllä. Koska vauva nukkuu hyvin. Niin vauva nukkuu, joo. Koska me voidaan nämä torstai-raportit ottaa myös puhelimitse tarvittaessa, että ei ongelmaa. Nimenomaan. No, mä veikkaan, että nyt se tekee painotuoretta tuonne housuun. Tekeekö hän tortutusta? Mutta siis hyvin laimeen numero, mitä näin äkkiseltään katoin, että ei kato, mun elämähän on tässä niinku. Paljon vauhdikkaampaa nyt. No joo, erikoisliite ilmestyy sun elämästä ihan näinä päivinä, mutta nyt se tillittää tuo vauva ihan, nyt se heräsi ihan täysin. Hän heräsi nyt täysin. Kauan se on nyt hereillä, mitä se tekee sitten? No hän porttia ja sitten hän käy tuossa Ärlä hakee Pialle kahvin. Ja... Hän varmaan nyt kohta syö ja me yleensä nukutaan siis tähän aikaan vielä. Videoidaanko sekin, kun se syö? Meillä täällä mitään videot pyörii ja varmaan ilmestyy tuonne nettiin ja fanien iloksi. Niin... Hei. Kimmo. Hei, kyllä totta kai vauvan ruokaa. Videoidaan se, että sä vaihdat hänen vaipan. Voidaan videoidaan se, sekin. Se pyllyn, koska täältä tulee kamaa. Radio Aalto. Paras sekoitus.